Minusta tuossa kahden teeman yhteenpunoutumisessa on hyvinkin Johann Sebastian Bachin musiikkiin verrattavaa kauneutta. Miten vapaa ihminen te mielestänne olette? Onhan noita rajoituksia ihmisillä monia kyllä, mutta on vielä sentään aika suuri valinnan ja toiminnan vapaus ihmisellä. Ettekö usko? Otetaan Oxfordin yliopiston fyysikon David Deutschin matemaattiset konstit avuksi, niin ehkä tämä ihmisen valinnanvapaus havainnollistuu. Oletetaan, että serkkunne Veikko, jonka kuva nyt on tässä. Veikko tekee puutetyönään yksinkertaisen tietokonepelin, joka jäljittelee pingiksen pelaajaa. Tiedätte pingiksen sen tikkatokka, tikkatokka. Hän ohjelmoi pelin niin, että pelaaja voi kerran sekunnissa valita, heittäytyykö hän mailansa kanssa oikealle vai vasemmalle. Kerran sekunnissa. Muita päätöksiä pelaaja ei pelissä tee. Yhden sekunnin pelaamisen jälkeen mahdollisia pelivaihtoehtoja on kaksi. Pelaaja olisi voinut heittäytyä joko oikealle tai vasemmalle mailansa kanssa. Kahden sekunnin pelaamisen jälkeen mahdollisia pelivaihtoehtoja on 4. Ja 3 sekunnin jälkeen lukumäärä on jo 8. Ja niin edelleen. Arvatkaa, montako erilaista pelivaihtoehtoa on 4 minuutin kuluttua. Saatte hiukan miettimisaikaa. Niin, se tietokonepeli.
jos tämä pingiksen pelaaja valitsee joka sekunti toisen kahdesta vaihtoehdosta, niin 4 minuutin pelaamisen jälkeen erilaisia pelivaihtoehtoja on enemmän kuin koko maailmankaikkeudessa atomeja. Lukuna se on noin 10 potenssiin 97, eli graafisesti ajateltuna 1 ja sen perässä liki 100. Sen luvun voisi havainnollistaa vaikka etusormen ja kuulalaakerin avulla, kansanomaisesti näin. Tämä ja ihmisen valinnanvapaus mielessämme voimme lähteä aprikoimaan, että montakohan erilaista ja eripituista sävelmää voisi tavallisella pianolla soittaa. Entäs sinfoniaorkesterilla, jossa on vaikka 85 soittajaa, joista välillä soittavat kaikki, välillä vain osa, ja välillä taas voi olla kaikilla taukoa. Kaupunginjohtajat, älkää hulluuksissanne palkatko sinfoniaorkesteria ennen kuin olette laskenut, riittääkö sinfoniaorkesterin kaikista mahdollisista soittopermutaatioista riittävästi erilaisia soittoja, niin että kaupunkilaisenne eivät kyllästy, että taas se orkesteri veivaa samaa, nyt ne on raukat jo soittaneet kaikki mahdollisuudet läpi. Voi voi. Japanilainen soitto tulee nyt.